Sä kuulet? Tää on stadi. Täällä me puhutaan vähän eri lailla. Mä, sä, se, me, tene. Tää on meidän kieli. Jos haluat ymmärtää, mikä mättää, opettele nämä sanat. Ne on kuin avaimet kaupunkiin. Mä oon minä, ja sä oot sinä. Se on hän, ne on he, me ollaan me. Tää on tämä, toi on tuo. Stadion kaupunki, firma on työ. Bileet on juhlat, lähiö on alue. Mesto on paikka, snadio on hyvä. Jörö on paha, hima on koti. Säkällä on täällä. Tsekkaa mua, feidataan vaikeet. Eiks niin? Nonni! Nyt sä tiedät, kokeillaan käytännössä. Tässä on tarina.